No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja toi ottavuus on aika hyvä tuossa mikrofonissa, en tiedä kuinka hyvin kuuluu, mutta nyt ollaan täällä varmaan sinun 17 pelissä Steamissa, ja kyseessä on siis varmaan sinun 17 pelissä tämmönen Multiplowerin pelisessiot 3 ja 4, kolmas alkaa nyt 17.50 ja sitten tuossa 19.10 paikkeilla vaihdan tuohon pelisessiot 4:ään. Ehkä vähän aikaisemmin 19.05. Niin sitten alkaa tuo pelisessio 4, katkaisen sen nauhoituksen siellä automaattisesti ja sitten jatkan toisella nauhoituksella. Mutta meillä on varmaan aika lähteä nyt jo tästä sinne pelisessioon. Ja mulla olisi tuossa ollut päivitys Visi Planetissa, mutta olisi mennyt niin paljon aikaa, että en tiedä sitä yhteyksistä tähän aikaan päivässä, kun ilta on aika ja nyt on lauantai-ilta vielä, niin kuinka tämä yhteydet oikeasti on. Että melkein sanotaan, että tämä on se kriittisesti huonoin aika, mitä mulla voi olla yhteyksissä. Jos tämä toimii hyvin, niin sittenhän toimii aina kaikkina muillakin aikana hyvin. Että jos ei toimi, niin sitten meidän täytyy vaihtaa joku toiseen, jopa toiseen päivään tämä pelisessio tai ainakin toiseen aikaan. Mutta lauantai-illat ja lauantai on vaikea aika. Sunnuntaikin on helpompi jo perjantai-ilta. Ehkä perjantai-iltaa tulee sitten myöhemmin, jos ei tämä toimi tässä lauantai-illassa. No niin, meillä on aika lähteä peliin. Me pitäisi olla pelissä, että mennäänpä katsomaan sitten peli, itse peliä. Saadaan tuo multiplaueri toimimaan ajoissa. Tekin pääsette, nyt teillä on musta ruutu ja sininen pallo siellä, koska te ette näe näitä auringon kukki. Multiplaueri siis kyseessä, pelisessio 3 ja samat noi liittymisehdot löytyvät myös www.massikka61.com-sivulta. Siis kolme sivulta. Joo, no niin, sieltä löytyy. Vähän niin kuin tässäkin, ettehän näe. Entäsin näyttää, että tässäkin tulee jokin Gansoftari-kommi, mutta ettehän näe, että tähän Gansoftaren tilalle laitatte Massikka 61, www.massikka61.com. Sille löytyy sieltä kotisivut. Joo, just kävin päivittämässä ennen kotisivut. Nyt on 17.51 kello ja tää lataa yhä tätä peliä. Mikä tässä ehtii. Otin varmuudeksi 10 minuuttia etuajassa, sen takia just ettei tule minuuttia saan tuo laitettua. Siellä se lataa Steamista. No niin, tulihan se sinne tää vihreä. Mulla olisi pitänyt varmaan ensis käydä tää, niin se olisi tullut nopeammin. Onhan se näin. Mä ajattelin, että onks tässä ääntäkään. Aha, Multiplaueri. Sitten mä menen tähän Keteteyteen, joo, niin mä menen Createen. Täältä laitetaan Create. Ja sitten laitetaan tää oikea Create täältä. Niin laitetaan tää mun hommaa puida ja tehdään, että viljaa. Katsotaan nyt, kuinka se on summa hoidon. Meillä on kuin yksi peräkärry vaan, niin sen takia nyt tänne vilja varastoon. Sitten katsotaan, ketä tulee. Vai tulee kyllä. Joo, noin, niin. Nyt on. Mä lähden tosta. No niin, mitään modejahan me ei oteta edelleenkään. No niin, täällä on nämä asetukset edelleen sama. Tossa on sama 1000. Täällä on mun oma portti. Ne on nimennyt mulle ton 10823, mikä mun tiedot on tallennettu. Kuka ei voi ottaa sitä käyttöön muut. Massikka Kame 6 maksimi eli 5 maksimi ja noi on kaikki sama. Ja niin aletaan peli sitten tästä 120, koska mullahan on 20 noin se lähti käynti Continental Europa, siis ei International Continental, vaan Continental Europa käynytään sitä ja varmistetaan vielä ja se lähtee sitten serveriin. Ja nyt mä olen matkalla sinne ja katsotaan ketä tulee 17 viikolla. Mä matan puimisen ainakin, nyt mä olen esivalmistellut itselleni puinit, että mä pääsen heti puimaan, mä pääsen peliin. Mulla ei jäädä aikaa tänne. No niin, nyt mä menen serverille. Tänne Giantsin serverille. Nyt se katsotaan kuinka nopeasti mä oon Giantsin serverille.
Sitten peli alkaa, kun mä olenkin serveri vähän olen aikaisen 17, aika hyvin ehdin mennä sinne, että kun olin vielä 17.31 aikaa, olin vielä tuolla lataamassa noita Windows 7 Prossa, olin vielä lataamassa noita tietoja tonne noin. Katsotaan, nyt on startti, nyt alkaa, tästä alkaa. Tervetuloa mukaan siis tänne Varmin Simulaattori 17 pelin Multiplayer pelisessio 3:een ja myöhemmin sitten 4:ään, mutta nyt 3:een siis ja alkaa 17.54 about nyt. Mä laitan tuossa. Ei alkanut vielä. No, nyt alkoi. Nyt alkoi se pelisessio sitten. Aamu 7. Nyt mä panen tästä nopeasti puintiin. Mä olen varannut tänne jo puintit. Jos ei ketään tule heti alkuun, niin sitten puinit on varattu tohon. Mä lähden tosta puimaan tätä heti kättelyssä, niin me ajat hukkaa tosta noin, niin katsotaan. Mä ajan tätä. Mitä ei kuulu paljon nyt, että tässä on aika hiljaiset äänet mulla on tehdä. Pystyt omat äänenne ilmeisesti säätää itsellenne, vai onko ne peliäänet teilläkin, en tiedä. Kyllä sitä kaiuttimesta kun laittaa tota... Oho. Tota noin. Ei tää kauhean kovat äänet ole kyllä, että... Voisihan sitä tietysti katsoa, että... Onko mulla tota... Mähän pystyn tästä varmaan säätää ääniä tosta. Mä tuo vielä näy ketään. Eikö nyt menee toiseen suuntaan? Menee niin nopeasti tuohon. On se 20 kyllä. En tiedä oikein haluanko mä säätää sitä sittenkään. Taitaa olla parempi laittaa. Se on vähän semmoinen, että vaikka tästä tuntuu, että se on hiljainen ääni, niin sitten se itse pelissä. Sitten kun se kuuntelee videoa, niin se sitten enää hiljaisee. Mä laitan vähän mikrofonin asetuksia täältä tietokoneelta, niin voima vahvemmaksi. Se oli aika heikot kuin mulle eräs tota noin, jonka kanava olen tilannut, tai mun kanava varmaan kastelun hän, niin sanoi, että ei mikrofonin asetukset, että hän kuule mitään, että mikrofoni, se olikin kyllä 40%, että mä nostin sen, ne olikin se 60%. Mikrofoni ottaa, se laitoi vielä vahvistuksia siihen lisään. Nyt pitäisi kyllä mikrofonit ottaa, mä kyllä heti kuvaan sitten, jos joku tulee, mulla pysähtyy nimittäin se slakaa sillä hetkellä, kun joku liittyy mukaan. En mä usko, että nyt vielä liittyy, kun kello on 18, että mä... Eikä koska se näkyy sitten. Mä täällä olen siis 20 about 20 sinne paikkeen asti. Vaikka se on 20 ilmoitettu. Kun mä pystyn nyt kuvaamaan tätä tunti 20 minuuttia yhtä videota, niin mä sen siinä paikalla yli tunti 10 ainakin kuvaan tätä. Aina yhtä videota. Tämä ensimmäinen video on niin mitoitettu, jos 19.10 lopettaa, niin se olisi silloin tunti 20 minuuttia. Tässä haluan puida, koska muuten täällä, jos ajatellaan nytkin, jos en olisi alkanut puimaan, niin ei tehdä täällä mitään tapahtuisi. Mitään tapahtuisi. Mä olen tästä puinilla. Mä en tiedä, miten mä pystyn tyhjentämään peräkärry, mutta onhan se on iso peräkärry, että se menee kyllä tässä nyt aika paljon peräkärryssä kuitenkin. Kyllä se näkyy sitten, kun siihen tulee ilmoitus, että kuka tuli tuohon noin peliin mukaan. Että katsotaan, jos nyt joku tulisi. 5 paikkaa on siis kaikki ne maksimin lauantai-iltapäivä. Tietysti ilta-lauantaista voi olla vaikea joillekin, mutta taas on toillekin toiseen se voi olla helpompi, koska nythän ei ole sunnuntaina esimerkiksi ole koulupäivää, jolla suurimmalla osalla varmaan työpäivä ei sunnuntaina. Mahdollisuudet on kuitenkin. Ja mun kello ei ole vielä 18, kello on jotain oikeasta ajassa 17.58, mun toi kello on 17.57. Mä menin tuolla kelloradiokelloon, koska mä en näe täältä tota oikeaa aikaa, kun täällä ei ole sitä apumodia nyt. Täällä ei ole mitään apumodia. Tää pitäisi oikeastaan, no ei se auta mitään, kun sitten pitäisi kaikilla olla se kello apumodia. Niin. Semmosta se vähän on. Mä nyt. Oli siellä vielä aika. Täällä lähtee takaisinpäin, koska mulla täyttyy tää matka on kuitenkin sen verran paljon, että nyt tuolla toiseen puolelle ajaa, niin tässä on 7% tilaa enää.
Tai sen jos tää täyttyy, kyllä tää taitaa täyttyä ennen tota jo. Pääsee ala-aste. No niin, siinähän se täyttyy. Mä ajan tonne ala-astetta. Koska mä en tiedä, koska tulee joku raktorin auttaja. No niin, pannaan otetaan tonne. Mä en tiedä, millä mä saan ton raktorin seuraavaksi. No ei tässä nyt pitkä matka tonne kapellolle ole. Että on mun peräkäyty. Vähän huonoa paikkaa mä ajoin näin, kun mä olisin nyt tonne päin ajaa. No mä käyn tästä tyhjentävässä. Tuolta sitten. Vaikka tuolta asti. Otetaan lähempänä tässä. Joo. Mä menen tuolta yläpeltoon tässä. Katsotaan, ettei silloinkin koska pääsee. Ja koska se Giantsin servi alkaa näyttämään sitä, että tää on liitetty siihen. Tää on ohjelma liitetty siihen. Koska sitten Giantsin servi näyttää, että mä oon liittynyt systeemeihin. Se on taas sitten ääriössä erikseen. Mä kuulin tätä peltoa nyt tästä, niin sitten joku voi vaihtaa äästäytyä tai kylvää tähän uuden viljan tai mitä nyt sitten tekee, ihan sama mitä viljaa kylvämällä. Tähän näin voi olla, että kyllä. No en mä tiedä, jaksanko mä kylvää tätä uutta kiertoa. Jos mä saan näistä miljoista nyt vähän enemmän rahaa, niin talous vaan näyttää miinuksella oleva. Nyt taas toi vähän ylös, että saadaan tää säännöllisemmän muoto, kun se on helpompi uira. No niin, tosta lähdetään. No niin, tosta mennään tonne. No, muutama on sanonut, että tulis, mutta katsotaan nyt sitten, että tuleeko. Kuinka pääsee. Mukavahan se olisi saada se 5P5, että viiden porukka kasaa. Ja sitten, niin käytännössä. Sehän on miten käytännössä onnistuu löytämään tänne. Helppi nyt varmaan löytää, kun hän on jo löytänyt kerran, mutta mitä muut. Ja nyt on kello 18 sitten ja varmaan moni ottaa varmaan päälle, että on varmasti sitten kello 18 aika. Että varmasti olen täällä. Kyllä täällä ollaan. Kyllä mä ajattelin, kun mä oikeastaan mä menin nukkuun vasta kello 10 jälkeen tänään päivällä, kun oli edellisessä latauksessa, meni yllättävän paljon aikaa, että yöllä, että tossa toi koko yö meni, ja sitten mä ajattelin, että täytyisi jotain nukkuakin pollaa vähän unta, niin menin sitten nukkuun 10 aikaa, mä ajattelin, että nukunkohan mä niin kauan, että täällä aika menee umpeen, mutta kello 16 ja vähän päälle risat mä heräsin. 16.10 tai jotain, että hitsi sentään, että tunti 50 minuuttia aloituksia aikaa tai tunti 40 minuuttia, nyt on kiire. Ehdin vielä kotisivut sentään päivittää, että tehtyä siihen päivitykseen ja laitettua tiedon, että olen täällä. Mutta niin tiukalle meni kuitenkin, että jos olisi 16 aikaa ollut se aloitus, tai 15 aikaa niin kuin aikaisemmin oli, niin en olisi täällä nyt, nukkuisin tyytyväisenä sieltä. Oi sinne, se meni se video. Mä vähän epäilin, että sen takia mun on hyvä laittaa vähän myöhemmäksi myöskin, että saatan nukkua päivää, kun koko yöt menee noissa yleisen videoiden tekemisessä. Yleensä yöllä lataa niitä se YouTubeen, kun se on nopeampi se yhteys kuin päivällä. Mullakin meni jopa 19 megassa se, 11 megan yhteys oli yöllä. Se on ihan huippu kova yhteys, 19 megaa. Joskus 3 aikaa yöllä pääsee semmosiin yhteyksiin, se on ihan huippuyhteys. En tiedä, onko sitten Sonera parantanut yhteyksiä, kun ennen koskaan päässyt, niin kuin hyvä, jos pääsi 12 megaa ennen noin ennätykset. Nyt menee 19 megasta. Onko se kehittynyt sitten se, että kun tuo se, että se 5G-verkko, niin sitten ne on kehittynyt sitten. Myöskin saaneet lähetystehoa ja tehokkaampia laitteita sitten. Linkkimastotorniinsa, niin se päivitetty masto sitten. Sitähän mä en tiedä.
Minä tuon traktorin siitä tuon seuraavalle pellolle. Onkohan tässä riski, jos mä... Tää on kyllä täynnä tää puimari. Ja otetaan täyteen. Mä laitetaan sen tohon. Ja äkkiä vielä. Toivottavasti ei ketään tuu. Nyt ei tarvitse tulla just nyt. Sekunnin. Mä panen tänne sen oman puhraktorin. Pysää tänne pellolle se. Nyt mä pääsin takaisin. Ei näkynyt ketään vielä. En tiedä. Tuleeko ketään edes? Se voi, ettei ketään tuu. Otatte siirrän peri... Ai saaketti, tämähän tuli täyteen. No joo, mä aion ton tonne, mut ei se mitään haittaa. Mä pää jatkan sieltä puinteja. No kyllä, mun täytyy varmaan sitten riskillä käydä vielä sit sen vilja pois täältä, jos ei ketään näy. Silloinkin kesti puoli tuntia se tuleminen. Mä tiedän, no, oliko se silloin tulos heti vai? Koska nyt sopii. Äiti sanoo, syöppäs nyt vielä ruokaa, ei nyt vielä saa mennä pelaamaan. Onneksi on pitkä aika, että voi tulla vaikka sitten myöhemminkin, jos ei tehdä vielä. Koska nyt saunassa kukaan. Onko siellä valossa vielä ulkona? No ei ole valossa. Ei ainakaan meillä. Joo. Meitäkin olisi kiva, että tietysti kaksi peräkärryä, niin menisi vähän enemmän saattaisi viljaa tähän. Nyt yhdätte yhteen ei mahdu hirveästi viljaa. Joku raktorikuski saatais tänne tulla nyt peräkärrykuskiksi. Nyt vielä täynnä, mutta... Otetaan. Ilmestyykö tänne ketään? Kello on kuitenkin 8. Mennään puimaan jotain loppupeliä tuossa. Pois. Loppupeliä pois. No niin. Se voisi olla perjantai-ilta parempi, en tiedä. Olisiko se parempi aika olla? Mulle vaan lauantai-ilta sopii paremmin. Mutta ei nyt tiedä. Joo, monet olisi se mökeillä, missä liian sitten ei pystyvät se tapahtumia lauantaisin varmaan tähän aikaan vielä. Kaikenlaisia muita tapahtumia kuule, jos ei siinä mielessä hankala aika, kun se on perjantai paremmin. En tiedä, aika näyttää. Tää tänään vietetään kuitenkin tää tota. Saattaa olla, että vaihdan perjantaille tänne session perjantai-iltoihin, kun silloin olisi melkein itselle parempi kuin lauantaina. Mä oon vähän melkein silleen, jos perjantai-iltana olisi. Mutta se näin riippuu nyt siitä, mitä nää tänään tapahtuu. Että jos ei ketään näy, niin sitten siirryn perjantaille. Jos ketään ei näy, niin lauantaina on sitten vaikea järjestää sitä tuleminen. Sen näkee sitten. Sitten en tiedä, että onko perjantainakaan ketään. Tässä on se mukava esille, että... Niin, pannaas toi tonne. Eka pelto puitu. Ei tuo traktori. Otan tosta yhden traktoriin. Missä se on se kone? Laitaas tuolta. Mielet varmaan tuolta kylvä. Tarviis näin kylvä äästäen siis. Tarvii. No niin, pannaas tommonen, kun meillä on yksi raktori välissä. Mennään sitten. Pitää kyllä ketään ainakaan näy vielä. Kultivaattori hommii.
Ja aika me hukkaa. Pannaan sinut hommiin, että et lähet. Lähtee nuo työt tosta eteen. Jatketaanpa me puintia. Joo, kello on jo 18.09 ja hiljasta on. Joo. Nyt tulee joku vai? Mikäs nykäys se oli? Tuliko joku? Ei tullut tätä. Voin mä nyt edes kattoo, ihme nykäys tuli. Pannaan toho, ei oo ketään. Ajattelin, että nyt tuli joku, kun se nykäsi tollaan, mutta ei tullut. Ei tullut, ei. Se on STAMI muuten lakas. Ja tuota mennä takaisin tästä vai? Ei varmaan riitä millään ympäri tuolla. Tää pitää nostaa ylös, koska tää on niin aika raskas käyttää, että jos se on alhaalla. Mennä tonne. Tonne. Tää lauantai toi olla tietysti. Kyltee. Ai niin, mä katsoin kuka siellä tekee, mutta sehän on se automaatti äistäjä. Automaattiäistä ja siellä sitten töissä. Automaattiäistä ja siellä töissä. Kello on 18.10, 10 minuuttia mennyt. Sitähän ei tietysti tiedä, että näkyykö se edes siellä Janssin sivulla alkuun tää. Kuinka se on siellä on. Tää ottaa sen tässä kohden tyhjältä, on ajanko sitten loppuun asti. Ne vielä niin, että se on ihan täynnä. Ja sitten vasta tyhjennyksellä. Sitten vasta tyhjennyksellä tästä. Oi. No niin, pannaan tosta. Noin, meillä on yksi pelto ja puh. Tässä meillä on hyvä homma, kun laitettiin toi tonne hommiin, niin edes jotain tapahtuu täälläkin. Joo. Ei se voi ottaa aikakin tietysti, en jää. Siirrän tän perjantaille tän ensi viikosta alkaen tän, siis ensi viikosta, kun se vaan siis sitten loman jälkeen sen viikon jälkeen alkaen tän jutu. Tää voi olla perjantaa, vähän lauantaa, että sellaisia olla kyllä, että ainakin tähän aikaan. Monet menee saunaan ja kaikenlaisia perheet kesken olemista ja semmoista, ettei täällä. Kun vanhemmat on kotona ja no niin, vanhemmat tietysti silloinkin varmaan kotona. Minkälaista se sitten on? Joo. Aika näyttää. Silloin kun alkuun pitää näkyä, niin voi olla tietysti, että se ei näy se STAMin sivulla se. Siellä mistä se vaikka kuinka hakee, niin sitä ei vaan tuu heti sinne. Et se tulee viiveellä. Että sinne ei pääse heti, vaikka mä olisin täällä. Niin on muillakin semmoisia ongelmia, että ei saa heti sitä. Että
Jos siellä, jos siellä on joku rajallinen määrä, miten paljon ottaa sinne, ja sitten se sieltä se serveri, tai silleen niinku, sitten kun sieltä lähtee joku pois, niin sitten vasta alkaa toimia, että olisiko se sen takia perjantai parempi, niin keskieurooppalaiset tämmöiset pelaajat, niin sitten niinku sieltä serverillä on enemmän kapasiteettia perjantai-iltaisin kuin lauantai-iltaisin. Sekin voi rajoittaa, että jos se kiantsin serveri ei tota, siellä ei ole tota, mä taas katsoin kuka siellä on reaktori, mutta se on se automaattiukko. Mulla ei nyt kylvökonetta laittaa sille, että antaa nyt äästää, mä kylvää sitten, jos ei ole enää. Se metsäpaikassa vaan se yksi reaktori, että vähän että on ehkä tyhmä, kun vein sen sinne, se, sekin voi nyt tässä aikaa kuluksi kylvää, mutta se on nyt siellä metsäpaikassa. Tässä pitää mun näytä, jos joku tulee, niin onpahan se valmiina. Joo, mä tota... No, joku muu kylvää sitten, kui sitten, jos meikäläinen ei... Meikäläiselle ei oo sitten... Saa tää muut kipuira, ei se nyt sit tarkoita. Salua. Jos tuu puimari ole vapaana, en minä pois ota. Saa ottaa puikoo sitten. Puikoo sitten, kuka pui. Mutta mä nyt aloitan puimisia, koska ei tota, että jos ei ketään on, niin mitäs mä täällä tumput suorana seisoo. Saa nää viiot täältä pois. Yhtäkkiä sitten ilmestyy joku, jos ilmestyy. No ihan meillä kokemusta jo. Tällä hetkellä täällä ei ole ketään muita varmaan. Ei tää nyt ihan paljon mitään tietysti tekemiskään. Ja koneiden siirtelyistä lohko. Metsähommia voi tietysti tehdä, jos haluaa. Meitä on aika paljon. Ties joku, tälleen kun alussa, tää niin alussa vielä tää maailma, niin sen takia, oho, tulee täyteen viljakuorma. Mitäs nyt tehdään? Se on varmaan lähettävä vaan. Yhjentämään kohta viljaa, jos ei tätä. Mahtuukohan tää tonne enää? Noniin. Tehdään semmonen juttu, että laitetaan sitä puimari vielä kuodaan se vielä täyteen tosta. Jos se vie täyteen, tossa niin saa tulla sitten sen peräkärryn siihen alle. Joo. Joo, mä täällän kyllä tulevaa. Sitten kun neljäs viikko tai siis sitten se alkaa se multiplaueri. Se sessiot 5 ja 6, niin mä täällän siitä ne perjantaille. Mulla itselle sopisi perjantai-illa paremmin kuin tuota lauantaina. Ja alkaa sitten mä uskon, että mun muillekin pelaajilla voi sopia, kun ei ole. En tiedä, moni haluaa käydä perjantainakin saunassa, että silleen, mutta... Mutta varmaan enemmän sitten niinku ei oo niitä. Oi, nyt se tuli täyteen.
Annas toi tohon noin. Silleen et voi tehdä mitään, kun se on täynnä. Jotakin tää näy, niin mä otan tän raptorin ja käyn tyhjentämässä tän. Missä se on se? Missä mä olen? Ai se on tuuhalla. Mä menin, mikä se meni? Mikä se jäi se? Viljasäiviö on hävinnyt. Missä se on? Tähän sitten joutui myymään silloin sen hallin pois kuin rahapulassani. No mä käyn tyhjentämässä tän. Ei sen muuten tyhjene. Tää on tietysti, jos viitsis lähtee myymään nää viljat, niin saisi ehkä toisen peräkärryn, mutta eipä se nyt varmaan niin tärkeä ole. Niin. Ei sitä. Iihä. Iitä painetaan. Noin 21 000 litraa ohraa. Ohraa. Noin tuli 21 000 litraa ohraa. Noin, täältä ajetaan sitten. Joo, mä ajattelin, jos mä perjantaille siirtäis tän. Tämähän olisi arkipäiväkin tietysti ihan mahdollisia, että joku ihan muu päivä kuin viikonloput. Voisi olla jopa parempi. Jopa tää ihan hyvä tänne jättää, jos mä otan. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun oikeestaan viedä tää tonne. Koska täältä on aika pitkä matka oikeesti tonne sitten taas. Mennään sen traktoripuimurin tänne. Mennään vaikka tähän sen, niin mulla on tuolta lyhyempi matka tulla, jos mä tää yksin olen vielä. Niin se tulee lyhyempi matka tuolta näitä. No niin, tää puimuri joutuu siirtyä tonne. Mä mieluummin tässä yksin ollessa, niin mieluummin noin teen näin päin. Joo. Taas kaikki luulee, että nyt siellä on paljon porukkaa, ei sinne mahdu. Eikä oo ketään. Katsotaanko minä? Joo, mä taidan siirtää perjantaille tän. Perjantaille tän jopa. Mä viittin oikein. Ai. Muina päivinä oikein silleen. Sunnuntaikin vähän hankala siinä, jos on koulupäivä tai muuta. Perjantai sitten. Helpompi. Joo, perjantai-ilta. Jos vaikka sitten vaikka kavereitakin jollain kylässä haluaisi pelaamassa lauantaina, niin oikein voisi muille mennä kylään lauantai-iltaisin. Täällä on semmoisia viikolla perheiltoja. Se perjantai-iltana voi vielä kutsua kavereita kylään, tulkaas pelaamaan sitten yhdessä. Muuten tuolla vielä lauantaina, se ei oikein onnistu. Ai. Lähetäänkö me tästä vaan ihan tästä vaan puimaa suvaraan, että me jaksetaan kieltää, kun päätyy. Menee aikaa paljon. Mennäs tästä. Olkeekin olisi saanut ottaa, mutta mulla ei ole nyt sitä paalain, niin ei voi possuille hommaa olkee. Eikä paljon silleen rahaa, koska jos olisi paalain, niin olisi eri asia sitten. Ja rahaa olisi niin. Joo. Joo, en tiedä. Viimeksikin oli silloin että puoleet sitten, mutta voi olla, että ei se Jantsin serverit pääse niin helpoa. Tekee ei tiedä sitten, onko se jonkinlainen viikonloppu vähän hankalampi sitten päästä, niin jos se semmoista, en tiedä. Tai vaan aika sovi. Mähän jos kokeillaan sitä perjantaita sitten vaikka. Seuraavan kerran muutan sen perjantaita eri päiviin, että kun se on vähän semmoinen asia, voishan sitten tietysti tehdä silleen, että ettei ne olisi joka päivä aina lauantaisin, vaan jos eri viikonpäivänä, että eri ihmisiin sopii eri päivät paremmin, niin sen mukaan aina katsois, että sitten mikä viikonpäivä olisi.
Nyt ei ole vielä töissä itse, loma-aika vielä tavallaan. Niin siinä mielessä on mahdollisuus järjestää helpommin. Nyt olisi vaikka perjantaina laittaa siellä, jos jollekin sopii silloin paremmin. Eli sunnuntai vaikka. Onko sunnuntai parempi, silloin ei varmaan saunas käy. Iltaisin nytkin voi olla sauna-aika justiin, että se on se vähän vaikea. Siinä on perinne, että lähtee, jos saunas pitää olla tähän aikaan. Sitä ei varmaan voi pelastaa. Mutta onhan meillä 2 tuntia aikaa tässä mahdollisuudet. 2 videota. Minä teen täällä hommia, niin sitten ainakin tulee videolle sisältöä. Vaikka nyt ei nyt taas nykäsi tolleen lakassa, mutta ketään ei näy. En tiiä. Lakasi tolleen toi. Latasi jotain sellaista. En tiedä sitten miten se voi olla perjantai-ilta, se voisi olla parempi, kun tää meipäätön nää nettiyhteydet ei oo kyllä kummoset. Iltaisen nytkin oli 5 megaa vaan, niin se voisi mennä paremmin, tai 9 megaa jopa oli, mutta välillä ei tunnu, että netti ei toimi ollenkaan. On se ainakin päällä vielä. Mä otan netti meinaa. Se voisi olla parempi siinä mielessä toi. Päivä. Aikaa. Perjantaina, niin silloin ei. Ehkä tuolla Keski-Euroopassa ja muualla Euroopassa niin oli niin. Niin sitten, niin ruuhkaa jäi taas niin. Se voi olla vähän semmosiakin, että onko näkyykö se siellä. Paljonko siellä sitten on niitä serverin porukka. Oho. Joo. Joo, mites peltoja mulla tässä nyt on sitten omistuksessa vielä 12 ja 5, niin 15 mä oon tehnyt. 12, 19, 24, niin olisi aika vähän laista vielä tähän mennessä. Kyllä täällä oikein lehmähommia, heinähommia, ketomassa se ole vielä, niin rahaa kun tästä tienaa, niin tässä olisi voinut ehtiä tekee kykyä. Jos olisi enemmän tekijöitä, niin ehkä enemmän myös. Mutta niin mä aloin sitten myymään videaa. Musta on vaikka toisen peräkärryt sitten niin rahoin. Jos joku tulee, niin saa myydä kans videaa. 2 peräkärryä tai siis 2 raktoria nopeammin. Tai 3 raktoria haluaisi voida periaatteessa ottaa. Peräkärryjä. Traktoreita ei varmaan pysty ostamaan lisää. Tää modejakin tietysti ottaa, esimerkiksi se raparoiskuu renkaas modi voisi olla, ja jos kello modi olisi tossa, kello tossa kulmassa modi olisi ihan tosiaan. Hyvä. Semmonen, että raparoiskuu renkaasta modi, se on aika siisti. Joo. Vähän niinku yllätys, että joku edes tulee. Jälkeen on vähän semmoinen yllätys. Voi se aina se ottaa, vaikka sanotaan, että tulee. Kun se ei aina välttämättä johdu itsestä, vaikka itse haluaisi tulla. Niin se äiti sanoo, että isä sanoo, että ei mene sinne. Myös mene. Sitten taas. Tai jos aikuisia on, niin ei tulee vieraa kylää, kun lauantai, niin ei pääsekään. Sitten mä olisin pelannut, mutta tuli noin vieraat tuohon kylään, niin se olisi ollut mitään.
pelaamisesta. Ja sehän mä muuten tullut sinne pelaamaan, kun toi noin justiin toi... Toi Liisa ja... Vaikka... Liisa ja Reijo kylää, niin sitten ne tota... Ei nyt päässyt tästä tulee. Sitten tuli vielä toi Merja tohon lisäksi. Kyllä nyt mikä isältä. Ja sitten toi Risto tohon kanssa. Ei tästä päässyt oikein tulemaan. Tuli toi kaverit kylää. Lauantai viettä. Ottivat vähän pullon mukaan. Oli vähän tuliaisiakin, niin täytyy niitä sitten juoda, jos ne joutuu. Olisin minä muuten pelannut. Tullut pelaamaan. Mä ei päässyt nyt olemaan noita kavereita, jotka ne ei oikein jaksanut. Niitten kanssakin pitäisi olla jo tässä pelaamassa, sitten ei tuttu mitään. Niin se on vähän semmoista. Sitten tulee, ai tuli noin vanhemmat kylään, että Anoppi tuli kylään. Ei olisin minä muuten pelannut, kun vaimo sanoi, että nyt Anoppi kyläs, niin et sä nyt voi mennä pelaamaan sitä. Sinne varmasti mulla tulee 15 multiplayeria. Sinne pitää nyt Anopin kanssa jutella. Anoppi ei noista ymmärrä mitään noista peleistä. Niin. Antaa mies huonon kuvan. Siellä se vaan pelaa eikä välitä Anopissa. Mulla ei oo sitä ongelmaa, kun ei oo Anoppia. Eikä oo sitä vaimoakaan ensin pale. Sen verran vanha jo, että... Joo. Pitäisikään mun tyhjentää tää, kun otan tää tällä. Tän peiton päättyys tähän. Tossa olisi yksi pelto äästettäväksi, mutta nyt ei oo aikaa. Täytyy katsoa sitten myöhemmin. Niin. Niin se vois toi perjantai olla Anoppietu kylää perjantai-iltana. Eikä perjantaisi. No, ainakin ei ainakaan laka niin paljon, kun ei ole 10. No perjantaina vois olla kyllä ihan oikeesti, ei lakais yhteydet niin paljon. Ja nyt on yksikään laka yhtään. Enkä mä usko, että yksi tänne tulee menee vielä mitään lakaa. Ei viimeiskin. Kun se menee Giantsin serverin kautta tää mappi ensiksi. Tämähän ei mene suoraan minulta sinne toiselle pelaajalle, vaan se menee ensiksi mun tiedot menee Giantsin serverille ja sitten Giantsin serveri lähettää sitten jakaa ne tiedot muille pelaajille, että mä oon sinne latautunut tää varmaan tässä tää mun peli. Kun tää on Goldsworth Valle, niin tää ei varmaan lataa, niin on helppo sieltä auttaa jostain standardikirjastosta. Tää on, juu, se on se Goldsworth, meillähän on tossa se valmiina valikossa valinnassa, niin se on sen takia, niin mä ajattelinkin, että tää on ihan hyvä. Jos otat tuonne Etelä-Karjalaan, kun mapin semmosen, mitä niille ei ole varmasti siellä Giantsissa, niin se pitää lataa varmaan koko mappi niille. Aina joka kerrotaan, niin siinä menee varmaan lataa enemmän. Lataantuminen sinne sitten. Joo. Semmosta. Voihan se lataa sitä sinne. Sinne sitten ei vain. Niin no se, eihän se sinne lataa niitä. Niin, no eihän se sitten lataa sitä peliä sinne tietysti, kun jokaisellahan pitää olla oma tää mappi. Niin eihän se käytetään jokaisen omaa mappia. Eihän se siellä tietysti Giantsin. Voi siellä olla tietysti jonkunlainen. Miten se lataa sitten sinne lataantua? Mitä se sinne lataa sitten? Sitähän mä en tiedä. Kai ne tietää, miten se lataa. Tällainen standardimapista on varmaan yksinkertaisempi kuulee. Joo, hei. Sellaisia toisenlaisia oppia. Paremmat moninpeliominaisuudet. 1200 olisi tossa 19. Tää on kuole. Kuolessa välissä tonne. Joo. 4000 miinuksia. Kaikki viljat on puitu, niin
selkeä kylväinen ja... Onkohan se... Täällä on tota... Joo, sä olet tehnyt jo työs, niin... Lähetäpäs tonne seuraavaan pelloon, että tää hommeleeko. Ettei te työt seiso. Tosta jatkat. Siitä jatketaan äästämistä. Noin se lähti. Mä jatkan puintia sitten tästä. Tästä puinnin jatkaminen sitten. Mä oon 2 peltoa puinut, eikä ketään näy. 18.34 pyytää. Vähän näyttää semmoset, että tää aika on semmonen, että ei sitä tiedä aina, että se aika ei oikein sovi muille. Aika ei sovi muille perheissä on semmoinen. Monet varmaan on kuitenkin nuorempia kuin minä pelaajat. No, vaimo sanoo, että et sä kuule mies, nyt mene mitään multiplayeria pelaa. Sä oot nyt kuule mun ja perheen kanssa. Sä et nyt sinne me pelaamaan. Musta. Pelaat sitten kun vaikka perjantai. Tai sunnuntaina saat mennä, lauantaina et saa noppi sieltä kylässä, ei nyt mennä mitään pelaamaan siellä 2 tuntia. Ei nyt oo sen aika. Niin. Semmosta, ja kaverit tulee kylään, ei nyt voi mennä. Mulla on siis silleen, tai nyt tossa olossa kaverit, tulis kylään lauantaina. Lauantai-iltana, kun ei oo. Ei oo sitä juomista. Ei harrasta semmoista. Ei oo harrastanut semmoista. Sellaista. Suos on ihan kiintiö tarpeeksi niitä semmosia harrastajia. Nyt saavat joku muut sukulaiset harrastaa, niin mun puolesta. Sellaista. Joo. Niin, kyllähän se tietysti, jos semmosia olisi taipumus, niin sitten voisi olla enemmän tota noin niitä kavereita. Semmosia, jotka harrastaisi samoja harrastuksia. Tuopista juomista. Mutta tota, kyllä ne nyt on. Joo. Monta seikkailua on jäänyt kokeilematta live-elämässä sen takia. Mutta nyt seikkaillaan täällä maailmassa. Virtuaalimaailmassa. Kuiraata peltoa tässä. Kello on 18.36 tällä hetkellä. Näkeehän se vähän tosta, kun lisätään tuohon pelin aikakello on 08.33 tuntia. Niin sitten on aika realistisesti melkein 10 tuntia ja 3 minuuttia. Niin siitä voi seuraa kans, että kun oikein elää. Kun se on aika reaaliajasta. Tavallaan se kello täällä. Tää on 71%, niin pääsen mä sieltä vielä ympäri, en tiedä. Kokeillaan nyt pitkälle, kun tää päästään. Katsotaan, mihinkä asti päästään. Silleen. Jos yksi pääsee läpi, niin kyllä sitten muukin pääsee läpi. Nyt ei vielä kukaan päässyt läpi, jos joku ei edes yrittänyt päästä. En tiedä. Joo, jos mä ajattelin lähtäis tonne... Tota, en tiedä, olisiko perjantai vai sunnuntai joku. Sunnuntai, jota se on vaan se huono puoli, että jos on mökiltä ja... Mökillä, niin monesti on paluuliikenteessä sitten ja... Perjantaina, no voihan siinäkin olla menoliikenteessä, mutta onko näin myöhään enää sitten, jos mökillä vaikka pelailee ja... Enää näin myöhään sitten. Siinä mielessä. Joku torstai-ilta voisi olla parempi, mutta sitten taas on koulua seurata. No ei se nyt varmaan tähän aikaan vielä haittaisi, kun voi olla niin myöhään vielä, mutta mä menen aikaan vielä. Joo.
Se on tossa jos 3 aikaa vaikka, niin monet on vielä koulussa, että on arkipiltoina, niin se on vähän hankalaa, jos on koulussa. Ja opettaja sanoo, ei mä menen pelaamaan, niin mun pitää lauria. Ei, mitäs se opettaja sanoo, joo, nyt täytyis mennä päästä pelaamaan. Se on vähän hankala. Koulupäivänä. Tai sillä töistä sanoo, ei voi, homma, mä menen nyt pelaamaan. Niin, se on oikein sitten. Joo, tää menee aika, tulee aika paisiolvia. Aika täys. Oi oi, se on, onneksi se ei oo sotkentamoodinen video. Toki on vähän kaukana toi peräkärry. Täytyy ajaa sinne. Nyt kun se tulee täyteen, niin meidät tyhjentämässä. Niin. Kohtahan se tulee varmaan täyteen. Ja nyt taas nykäsi. Miten ei tänne varmaan ketään. Kyllä se näkee ilmoittaa sitten, jos siihen tulee. Ainakin jälpin tulla. Tulo ilmoitti. Eikö muka mahdu sinne mitään? Eikö, etkö muka ota enempää? No enää ota sitten. Ei sitten. Ei sitten! Mä otan tota... Mikä kohta mä laittaisin? Laitan tähän alkupäähän, en piti. Joo, ei tässä olisi... Ei, miksi se muuten ei ottanut sitä? Tähän on vajaa. Miksi et saattanut tänne, se heti on täynnä? No, mikäs siinä nyt on? Mitä? Mitä sitä äänet painaa? Ei jota. Miksi et se laske? Ai nyt mä tiedän miksei se laske. Tää on vääränlaista viljaa. Tää ei oo samaa viljaa enää kuin toi edelleen. Tää on oho. Tää on ohraa. Ja toinen on soijaa. Niinku mähän kylvin erilaisia kasveja, niin saisi tehdä vielä siloille sitä toista. Mä en tiedä. Sijaruokkaa. Sikaruokkaa. Pannaan siitä iitä. Noi. Se oli kieri viljaa, niin sen takia se menne. No, mennä ajatellen tää sitten. Joo, se voi olla. Tää siirtyy perjantaille. Se on, mä en tiedä, tulee sitten kähkitään, mutta... Se on. Mä lauantaina mä olen. No nyt hän se ottaa. Joo, se olikin tämmönen ongelma. Mullahan on sitten, mitäs se menee tota. Ihan pöpöt. No mä laskee sit sieltä takana. Tyhjä on toi. Ja tostahan voi katsoa tota. Tosta. Joo, noi on rypsiä noin 2 pellot sitten. Noin soijaa olis noin lehden possulle vielä. Täytyy viedä sitten myöhemmin. Tästä. Mä veisikö sitä nyt? Aikainen kuluks veistäs, kun ei muuta. Jos joku haluaa tulla, niin pääsee nyt puimaan. Nyt saa puida. Tässä on puimapelto. Ostaa puida. Mä voin yhdellä matkaa puida, tuohon näkee, että siinä on puinti menossa. Omistaja lähtenyt pois pellolta.
Mä otan tän ja käydään ruokkimassa possuille soijaa, että ajois. Ei kukaan myy näitä viljoja. Hei, mä tulin pelaamaan, nyt mä myyn sun soijat. Oi oi, possut jäi nälkää. Pääseekö mäkeä ylös tarakkeelle? Nyt ryytyy tähän mäkeen. Jaksaako vetää? Vedä se mäki nyt ylös. Mikä mäki. Kello on 18.43. Ketä ei näy. Ja 19.10. Niin täällä lauantai-illa tuolla sopii, silleen sopia. Vaikee tulla pelaamaan tänne, kun on lauantai. Ja kaverit ei kellekään sovi. Tai kyllähän varmaan niille pelaa nuorille tai niille sopis, mutta ei niitä vanhemmille sovi. Ja vaimolle ja muille. Niin. Joo. No. Kippaaks tää sivulle vai taaksepäin? Annais vähän soijaa näille, ruokaa näille. Possuille vähän ruokaa, etteivät nälkää kuole. Ei possuilla ollut mitään ruokaa possut saa. Noin, ne sai possut 6 päiväksi ruokaa. No niin, nyt niillä on 6 päivää ainakin ruokaa. Koska ketään ei näkynyt, niin tässä oli hyvä aika vielä possuille vähän ruokaa. Possut ei nälkää kuole. Noin, possut sai ruokaa. Hyvin ehtii viemään pulmarille, että ketään. Joo. No niin, kohtaan pelisession 3. valmis ja päättyykö tämä yksin pelailu? Hyvin mahdollista on sekin. Joo, me varmaan vaihdetaan toi päivä tosta perjantaihin. Nyt. Ja vaikka sunnuntaihin, sitten seuraava viikolla sitten. Pannaan vaikka perjantaille sitten 2 viikon päästä ja sitten. Ja sitten kuukauden 4 viikon päästä vaikka sunnuntaille se päivä. No niin, siitä jatketaan hommia. Hommia sitten puimaa tätä. Tänhän saisi automaattipuimurillakin pantaa, mutta mä tykkään puida. Voisin mä jättää sen automaatille puimaa siksi aikaa, kun mä oon pois. Täällä, niin sehän voisi olla ihan järkevä ratkaisu, niin sitten se nopeuttaa sen puinta. Ei seisoisi täällä, kun ei ketään muita puimassa on, niin ei seisoisi puimuri paikoillaan. Homma etenis. Joo. Joo. On possut ruokittu ja nyt ei tarvitse miettiä, mistä saa possut saa ruokaa, kun ne saa nyt syödä ainakin tuota viljaa. Tätähän ei vaan rypsiä, eikö rypsiä soijaa niin kuin auringonkukkaa, niin kuin sama asia tossa silloin. Tuo viljapuo, viljahan nyt olisi tietysti, että sitä voisi viedä possut. Tästä ei saa olkeekaan vaikka keväksi. Soijasta ei saa muistaakseni olkeekaan, että sitten saa tulla olkeekaan rypsistä. Saa tuota. Aurinko kukasta. Tai siis viljaahan ne voisi viedä sinne ja maissia. Maissi on erillinen. Tulee tänne pelaamaan toisella pelisessiolla 4. videolla niin. Tätä onkin johon viljat on puitu. Näinhän se on.
Niin, ja tää on puitu sitten. Joo, ei ole kukaan päässyt. Tai sitten Jamsin serveri ei pääse, en tiedä mikä ongelma. Kyllä se pitäisi toimia. Mä ainakin siellä serverillä olen muukin Flowerissa. 18. Joo, kyllä varmaan. Täytyy varmaan tehdä niin, että nyt kun on, ettei kaikki ole lauantai, että jollekaan vai lauantai-illat sopii, niin sitten voi toisella eri viikonpäivinä panee niin vähän eri päivillä niitä, niin sitten iltoja, niin sitten voi joku löytää sen itselle sopivan illan. Sitten katsotaan, että missä illassa on eniten. Sen mukaan sitten valikoituu ne illat. Niin. Joo, kyllä varmaan se 5 on tilaa riittävä, koska ei näitä oleva ensimmäistä toistakaan näitä oleva. Joo. Joo, anoppi on tullut kyllä. Se on semmoista. Mä panen vaikka 2 viikon päästä perjantaille ja 4 viikon päästä sunnuntai-iltaan, koska silloin sit saatte valita vähän muitakin kuin lauantaita. Siinä lauantai tietysti on se paras päivä viikosta. Kun te ette halua niinku kertoa sitten. Eikö ei sitä tietysti, kun ei tiedä sitten, että onko se viikonpäivä, se viikonloppu justiin se sopiva. Että mennä lupaamaan, se on vähän sitä hankalaa tietysti, että menet päin kirjoittaa sillä massikalla, joo, mä voin tulla sitten perjantaina, mutta sitten kun onkin ajoin, se anoppi tulikin jo perjantaina, sitä pitää tulla. Sitten se on vähän meni lupaa sille, se on vähän semmoista, tietysti niin, helpompi sitten, kun ei ole luvannut mitään. Possut on ainakin ruokittu, niin se on hyvä mieli mulla ainakin, että nyt on possut on saanut sapuskaa. No sitten mä alan myymään viljaa sen jälkeen, kun mä oon saanut puinit tehtyä. Kaikki puitua nää viljaa. Sitten mä alan myymään viljaa. Ostaan vaikka toiset peräkärryt tohon. Se kun tulee, niin sitten on 2 kärryt. Varmaan kylväessä täällä enemmän tekemistä on kuin kylvät, niin silloin on enemmän tekemistä. Tuossa raktorit on aika kalliit ostella lisää raktorit, että uusia raktorita pystyy ostamaan. Joo, heinäkoneen, jotta ostais vaikka niittokoneen näin. Possuja, lehmiä paria, lehmiä ja lampaita. Niillekin ruokaa saisi sitten rahtaa. Paljon 2 tietysti on, mutta mitä se on? Eläinkuljetus kärry on, niin pystyisi periaatteessa. Nyt ei kyllä rahat riitä, kun on 4700 miinuksia. Ensimmäinen sessio, josta on vielä 15 minuuttia jäljellä. 18.53 ja yleensäkään ketään ei näy. Oi.
Joo, ei otti Hanoppi. Hanoppit on tullut kylään ja tärit ja sedät ja enot ja serkut ja isä ja äiti. Vaimo ja aviomies ja poikaystävä, tyttöystävä. Ei pääse nyt pelaa. Lauantaina televisiosta tulee tärkeä ohjelma. Nyt olen juuri jääkiekko-ottelussa. Ei millään voi olla samaan aikaan jääkiekko-ottelussa ja massikan pelaamassa tää multiplayeria. Sehän se on. Kahta asiaa samaan aikaan voi tehdä. Siellä mä otanpas tosta tietokoneen tässä ja katsellaanpas tätä. Mä pelaan tässä samaan kun olen täällä jääkiekko katsomassa. Siellä tulee joku vartija. Mitä helvettiä sä oikein sieltä teet? Että mitä sä sen television tietokoneen tänne olet rahtannut? Mä nyt pelaan kun tässä vähän tätä Farming Simulatoria Lassikka 6.1 kanssa. Mitä helvettiä sä teet? Tää on jääkiekko, että ei tää pelata. Täytyy. Se on aika hauska. Lauantai-ilta, sehän nyt jääkiekkoottelut on, että ei sen puoleen. Monet käy. Monet suurin osa ei käy, mutta jos tulee vaikka televisiosta matottelut, niin sitten kattelee sieltä. Tai kuuntelee radiosta. No tässähän saa samaa pelaajalle, saa kuunnella radioa, että eihän se täytyy mun juttelua kuunnella. Tai se puhuttaa, kuunnella sitten radioa ja pelata. Eikö mun juttelu oikeastaan voikaan kuunnella, kun eihän mun juttelu kuulu, kun näähän tulee videolle. Näähän voi katsoa kuunnella vasta jälkikäteen, tuli muuten mieleen. Jää tästä kuule mitään. Sitä varten voi, samalla kun pelaa, niin voi kuunnella vaikka sitä jääkiekko-ottelua. Siellä sitten ne radiostansa. No niin. Mut hommat on edistynyt tässä höpöttäessä, niin kaikenlaista. Ei täällä seisoppo hommat silti. Siinä olisi se selvää, että jos olisi enemmän porukkaa, niin enemmänhän se nopeammin tulisi. Aina en tiedä, voisi olla kaksi peräkärryä, kun olisi, kun kaksi rakkaa olisi noita, niin kaksi samanlaista tommoista hyvää peräkärryä olisi, niin saisi toinen viedä vaikka viljaa myyntiin, sit ajella sitä ja silleen äästämistä. Joo. Saan tämän. Se vielä jatkuu tämä. Vielä 14 minuuttia jatkan tätä. Tätä näin ja se oli sitten sitten olisi. No voi olla, että vähän ennen 14 minuuttia lopetan. Tuossa sanotaan 19.08 olisi varmaan. Olisiko 19.08? Vai mitä olisi optimaalinen? Joo, ettei vaan mennä liian pitkältä. Näin, no. Näin se on. Kohta tämäkin pelto on tehty. Tietokone hajosi. Voi sähköt on mennyt poikki. Me mennään kylään nyt serkulua. Että iltaa.
sä nyt voit tietokoneet pelaa. Me lähdettiin viikon lopuksi Serkullaa. Kyllä. Mulla on loma matka Kylpylää. Minulla on ollut Kylpylä, niin tää voit pelaa. Vanhemmat ajattelee, että voi vaan nyt hän sairaus Kylpylää sieltä. Voi kaipaa pelaa. Ja sitten. Joo, mä täällä sitä. Olihan se vähän yllätys selpin tulo silloin viimeiskin, että mä aika varma olin, etteikö tää tulla. Olen mä nytkin aika varma. Kyllä mä silloin niinku, kyllä mä ihmettelisin, jos kyllä nyt jo yksi voi tulla, mutta että kaksi kyllä olisi aika yllätys, jos kaksi tänne tulisi. Ei mulla kuitenkaan semmosia tilaajakantoja, jos jollain Muveksilla. Muveksilla on 10 000 tilaajaa, mulla on alle 150, niin eihän mulla millään voi olla semmoista potentiaalista. Ja jännintä on siinä, että Muveksilla on 10 000 tilaajaa ja silti Muveks ei halua järjestää niinku niille tilaajille tämmösiä random multiplayereja. Silleen. Pääsis kuka vaan. Tietysti silleen valitteen. Niin, mä järjestäisin. Järjestän, mutta se on tietysti se. Monella on peli. Ja monellahan voi olla pelikin, mutta kuinka on sitten aikaa lauantai-iltana. Sekin voi olla totta. Täällä on laittaa tän automaattipuintiin nyt, kun mä täytyy tyhjentää toi. Mä otan sen sitten pois automaattisesti. Mä laitan tähän automaattiseen puimaan tän, kun en mä jaksa tätä. On noinkin automaatio tosta. Sen aikaa, kun mä vien tän. Ei me seiso tää. Työttää työmaalla. Vien tän tästä pois. Joo. Vien tän tästä pois. Ja mun täytyis toi varmaan... Onks se saanut se valmiiksi onneksi? Täytyy vaan... Joo, mulla on puussa kiinni aukko. Ukko jäi puussa puuhun kiinni. Laitan ton puimuri menee automaattiin. Ei seiso sitten se homma, kun tässä ketään muitakaan näy, niin täytyy jotain tehoa tähän saada tähän hommaan. Pannaan tää nyt tähän. Sitähän sit ei kyllä voi tehdä, kun vie jotain viljaa pois, niin sitten jos yksin on, niin sitten vie yhden kuorman viljaa. Joo, ei pysty millään Toi tekee tuolla hommaa sen aikaa, kun mä on menee vähän kukaan. No niin, mä katon sen tämän. Tämä tästä. Kultivoimaa tuonne. Näistä takalta. Joo, mä alan sitten myymään viljaa kun tässä. Silloin kun mä olin viljaperäkärryn kanssa tulossa, kun se ilmestyi sieltä. Yllättäen. Oli mukava kyllä, että olisi. Kyllä siellä on nyt kisa tulla. Mut jos ei sovi, niin ei se voi mitään. Toisena viikkona sitten, kahden viikon päin. Joo. Viime viikolla olisi joku halunnut tulla, mutta ei ollut silloin tätä. Jaha, tää onkin sitten taas. Tän vuoro sitten lähdetään. Nyt taas jatkamaan puintia, koska nyt ollaan saatu kaikki muut hommat vaan maailmaa tehty. Ja mä laitan toisin päin tän, jos oli tuolla. Vähän näin päin puimaan. Joo. Jos. No jaa, mä unohdin. Mun piti mennä pelaa. En muistanut enää yhtään, mitä mun piti mennä pelaa. Joo, sellaista se on. 19.02 ja video 19.10. En mä tarvita mitään riskejä, mä otan tuohon 19.05 tämän videon kuvaamisen ja jatkan sitten siitä hetken päästä sitten uuden video. Kello on 19.03 tällä hetkellä, niin tää pelisessio kolmonen
päättyy ihan kohta. Ei ollut ketään tullu. No ei. Mä oon ihan nyt... Täytyy iloita siitä Elpin yllätyskäynnistä mulla sitten. Edellisestä kerrasta. Vaikka hän ei silloin tiennyt, että on niitä sessioita kaksi. Mutta tässä on kuitenkin tota noin, niin tehdään silleen, että mä perjantaille laitan sitten seuraava viikolla. Ja vaikka sitten seuraavan session sitten vaikka sunnuntaille ja sitten taas vaikka lauantaille ja perjantai sunnuntai lauta. Niin kuin silleen. Joo. Tietysti jos se on aikaisempi, aika olisi voinut parempi. Tääkin vähän silleen aikaisempi aikavalo. Se on aikaa tietysti ei jatkunut. Et ei tässä nyt taida pimeällä aikaa kaikki tehdä niinku tulla. Valossa aikaa, no se on vähän se. No niin, eihän se koulua sulla on. Joo, no. Se on vähän niin vaikee silleen. Sulla voisi olla vielä kaverilta ottaa mukaan sieltä vaan. Täällä nyt ei vielä ole vanhemmat lapset pääse ylätä. Joo. Se on. Joo, jos mä tehdään silleen, että... Moi, saa tätä ainakin seuraavaan viikolla perjantaina olisi. Mä edän sen perjantaille sitten. Perjantai-iltaa. Tulee ainakaan lauantainakaan koulua, eli tänään. Joo. Perjantaina on vaan sellainen parempi, kun kysyä, että eikö tuleks kaveri. Kyllä. Lauantaina on vaikea. Yleensä lauantaina toisten perheiden lapset menet toisten perheille kylään. Se on vähän semmoinen tapa ainakin meipäin. Meillä päin täällä kylällä ei mennä. Jos ei sitten ole ihan jotain tosi hyviä ystäviä. Sitten voidaan ehkä mennä. Tämmöset peruskaveri, koulukaveri, tiimi. Ainakaan minä en nuoremmin käynyt silloin. Viikonloppuisena ei saanut käydä siellä. Sanottiin, että vanhempien kanssa pitää olla. Silloin on vanhemmat kotona, että sä voit tulla kyllä. Joo. Sunnuntainakin. Voi paremmin tulla. Silloinkaan kyllä ei ole yleensä käyty. Perjantai-iltana vielä saa käydä kavereiden kanssa. Lauantai sunnuntaisi ne ei saa. Niin paljon ollut. Niillä oli aina menoa, kun meidän vanhemmat järjesti kaikki tapahtumiset. Joo, kohtahan tää on puitu. Tietysti tää peli on niin alkutekijöissä tässä, niin... Kyllähän tää tässä mulla yksinkin tässä pelatessa edistyy. Jotain vauhtia tietysti aina. Elppi oli kyllä hyvä lisäapu silloin viime kerralla. Oli paljon lisää. No niin, sitten mä täytyy katsoa, että... On liian vähän raktoreita. Vaikka 5 paikkaa on, niin raktoreita olisi niille kaikille ihan tarpeeksi. Tietysti se on hienompaa. Oho! Hienompaa, jos olisi joku Valtera. Valtera-raktorit, niin mikäs siellä olisi ajoa Valteralla, mutta miten raha? Raha ostaa Valteralla. Joo, pannaas tota rypsit tonne pesään. Ai. 19.07 on kun kello, ettei liian pitkä aika. Pitäisköhän mun... Jos on tän teyhän, mä menen tonne pellon reunaaseen. Pannaan tää. Eli sessio 3, siis video numero 855 ja... Varmis on 17, Multiplower pelisessio 3 päättyy ihan kohta ja nyt olisi 18, tää vaan tyhjentää tätä vielä, että mä täytyy saada tää nyt tyhjäksi ensin tää kone, kun mä vaan kuvaukset päätän ja puimuri.
No niin, siinähän se on sitten. Pannaan se vaikka tosta kohdin poikki. Ketä ei ole näkynyt, mutta... Laitetaan näihin näkymiin tää päättymään. Tää ja kohta alkaa sitten pelisessio 4 video, että mä ilmoitan sitten kun alkaa. No niin, Massikka 61 ilmoittaa nyt, että pelisessio 3 päättyy nyt.